kantaa. Mä ihan harkitsen, mutta on vähän tota... Mä jotenkin hassusti tulee melkein peräkkä. Mut molempia voi ampua. Oot sä ampua kumpaa sä noista näistä kahdesta? Ei mullekaan väliä. No kolmonen ja nelonen ennisen tonne. Onko ne molemmat kolmosia taitaa olla? No vaikka tää oikein puolimmasta. Sinä saa mut oikein puolimmasta? Okei. Okay. No niin, sit vaan kun oot valmis ja ammu. Ammuttiinkohan me sama? Tipahti nimittäin heti. Ainakin toinen tipat. Mun mielestä se oli se, mitä mä ammun. Eli mä osunut vahingossa sydämme. Ei ollut oikeesti mitään tarkoitus. On se toinenkin. Molemmat kuoli. Sun on vähän kauempana tuolla. Hyvin osuu molemmat. Kyllä mä osun sydämeen, kato. Sen näkin se tippui heti. Kultaisia. Tai tämä ainakin on kultainen, mutta... Level 3 tosiaan. Oh. Tossa on takana. Sun vasemmalla puolella on G-santiloppi, joka on jumissa puussa. Näetkö sä sen? Tää voit siihen harjoitella. Siitä vaan. Se on hyvä osuma. 6/5. Sinne kuoli. Oot sä ampunut tuolla jousilla aikaisemmin eläimiä tolleen kuolijat? On. No hyvä. Ajattelin vaan, että... Meillä just ammuin tämmösen koldi. Joo. Ajattelin vaan, että on ehkä ollut vähän... No. Erikoinen tapa saada ensimmäinen. Katsotaanko tää niin tyhmä, että tää tulee tuolta. Suoraan syliin. Oh. Ei perkele, ei ollutkaan. Oli sittenkin. Joo. Ensi loppuun haappu. Mä tossa vieressä oli. Ah, hitto, kun mä en tiennyt. 2 gamespakkia. Joo, mä näin, kun se vilahti sit. Hitto, kun mä en tajun. Melkein kyllä ammuin tästäkin ohi. Sitten kun mä rupesin tähtäämään niin ajoissa, että mä ajattelin, että se tulee minä hetkenä hyvässä, mutta sit se ei tullutkaan, niin mä ensin loppuun happiin. Pervissi osun. Nyt oli melkoista räiskimistä. Kyllä me... Kyllä, me joku tapettiin vissiin. Toinen ainakin koira. En tiedä kyllä osuinko mihinkään, mutta... Tai sitten ammutte... No tota mä en ainakaan ampunut kai. Tuo oli ihan sinun. Näköjään tänne kuoli kanssa yksi. Kuoliko tää mukaan eka... Olla muuten leijona, jos se... Leijona, mutta siis... Osuinko mä mukaan oikeesti näin hyvin? Näköjään. Damn. Sydämeen suoraan, totta kai. Yritin ihan... Juoksevaan kohteeseen 180 metriä väliä.
Sydämeen se oli, kato. Se on. Ei sille voi mitään. Oota. Perkele, mulla on sitä suihketta enää. Se meni meidän ohi. Ameni. Joo. Tuossa muuten yksi. Gemsbokki. Pitäisikö sitä ampua? Jos siltä tuntuu, niin. Taas kuolla. Ainakaan se ei tänne juossu. Etujalat vaan liikahti vähän siihen kautta. Oho, sehän tipahti ekalla. Perkele. Se oli hyvä osuma. Noita pakeneviä. Leijona on siellä. Jups. Toivottavasti juoksee vielä yli, niin se olisi parasta. Niska. Damn. Oi vittu, se leijona tuli. Mennään tuolla. Tullaan sinne. Sitten tullaan sinne. Asun varmaan päähän leijona. Perkele tähtä. Siellä ei kyllä turhaa ampua sitä. Siellä on sakaali. Kaali. Oh, väärä. Tää on kyllä aika sniperi olla tossa täällä tällä jousella, mutta voisi tietysti koittaa. Eipä osun. Tota en mä sit tärkeli. Mä saatan osu sitä päähän. Mä katsoin, että siellä olisi yhtään osumaa tullut, mutta voihan se olla. En tiedä. Äkkiseltään näyttää, että ei oo mitään osumia. Onpa. Ei onks tossa leijon? Ei, kyllä sä siihen. Kyllä sä siihen taisi tossa. Tää ei minä, tai jommikumpi sua ainakin. Tuolla on tuo leijon. Käy hakee leijona, mä voin katsoa tää sakaali. Hedari. Väärä. Sä oot pelannut liikaa CS, niin kaveri ampuu hedareet. Tätä sä osuit, kuule. Sä osuit tätä tota vasempaan takajalkaan. Ai jaa. No siis. Kato, kun mä muistan varmaan eka, sit se lähti karkuun ja kääntyi, niin sit sä tota niin ammuit sitä sinne. Suunnille. Ei se nyt on niin tarkka. 50-100 pintaan. On 234 muualta. Niin, se on helppo, kun rahaa on kuin roska. Niin. Rehellisesti hankittua rahaa.
Niin. Mihin sä ammut? Noita puita tossa. No kuoleeko ne? No ei näy kyllä kartassa. Ei ne varmaan sitten kuole. Käännyhän vähän sen. Siinä sulle. Pysy paikalla. Pikkusen oikealle, Oikealle. Nyt, vielä vähän vasemmalle. Pikkusen, nyt, täydellinen. Näkyy tuo veren jälki kanssa. Nyt on isäntä. Pitäisikö tuota ampua, kun etsin oikein muutakaan näin. Mitenkään huonosti minä ammun. En tiedä mihin osu, mutta johonkin osu. Huonosti. Yhteen keuhkoon. Ei riittänyt. Pysy siinä. Tää voi vähän kirpasta. Oho, ammu ohi. Oi. Oi, pysy siinä. Nyt on pahat tilanteet. Nyt on paha tilanne kyllä. Ohohoho. Ai. Oota vielä hetki. Se meni syvälle meinaa tuo. Joo, musta tuntuu, että ei tätä enää eläimiä olla lähimaillakaan. On tuolla kyllä yksi. Missä se mukana tulee? Sinne juoksi. Osuinkohan käsiin? Osuit. Mikä se oli? Kemspokki. Se on kuollut. Se on kuollut se. Itse en nähnyt mitään, mutta ei se ei yllätä. Perkele, possu käy päällä, eipä käynytkään. Kuoli just. Joskus käynyt nuo possutkin päälle, niin... Ei tällä kertaa. Vähän mennessä luikahtaa yli tuo laukaus, mutta osuu kuitenkin lopuksi. Vähän sääkäihin, mutta en sääkähtänyt onneksi. Sä ammuit tätä keuhkoon. Joo, niin mä ajattelin. Mä ammuin tätä suoraan päähän. Mikä hedari? Sä pelas liikaa CS. Häntä. Sen sitä saa, kun pelaa CS. Niin. Itse taas en tuo häntä osaa sanoa mitään selitystä. Joo, semmoista.